Oikein mainiota iltaa ja tervetuloa katsomaan maailman suosituinta viihdeohjelmaa. Haluatko miljonääriksi? Tänään meillä kisaamassa on Jussi Mestari Halla-aho. Terve. Päivän pääkysymys tietenkin Jussi on, että haluatteko miljonääriksi? No, sillä saisi jo aika hyvin ainakin kehitettyä rajavalvontaa. No niin, hienoa. Eiköhän mennä sitten suoraan ensimmäisen kysymyksen pariin. Se kuuluu näin. Mihin ilmansuuntaan Jussi Halla-ahon hiusraja pakenee? A. Pohjoiseen, B. Itään, C. Etelään, D. Länteen. No tämä on helppo. Itään tietenkin. Jussi Halla-aho valitsee vastausvaihtoehdon B. Itään. Ja vastaus on aivan oikein. Onneksi olkoon ensimmäinen satanen tienattu. Seuraava kysymys on 300 euron arvoinen ja se kuuluu näin. Mikä tai kuka on Suomen suurin työnantaja? A. Valmet Automotive, B. Posti, C. Helsingin kaupunki vaiko D. Alexander Stubbin vaalikampanja? No olen kyllä ymmärtänyt, että tuohon Stubbin vaalikampanjaan kului aika paljon rahaa, mutta vastaan silti vaihtoehdon C. Helsinki. Lukitaan vastausvaihtoehto C. Helsingin kaupunki. Siellähän oli Nallet sun muut hillopurkkiensa kanssa Stubbia rahoittamassa, joten olisiko oikea vastaus sittenkin ollut D. Alexander Stubbin vaalikampanja? No eipä ollut, sillä Jussi sun vastaus on täysin oikein. Tienasit juuri äsken 300 euroa. Seuraava kysymys, mikä on Suomen kansallisruoka? A. Kalakukko, B. Karjalan piirakka, C. Ruisleipä vai D. Hernekeitto? Tää on kyllä paha. Melkein yhtä paha kuin äänestys tasa-arvoisesta avioliittolaista. Se on varmaankin A tai C. No käytetään se oljenkorsi 50-50. Käytät oljenkorin 50-50, jolloin kone poistaa automaattisesti kaksi väärää vastausta. No nyt sinne sitten jäivät juuri ne A ja C, mutta tiedätkö silti vastauksen? Vastaan tuon C, ruisleipä. Jos kansa olisi valinnut minut presidentiksi, niin minä olisin kyllä tehnyt kanakeitosta kansallisruuan. Lukitaan vastaus C, ruisleipä. Vastaus on aivan oikein, 500 euroa jo tienattu. Seuraava kysymys on tonnin arvone, ja sen kun tiedät, niin sen saat sitten pitää. Tuskin minä saan kuitenkaan sitä pitää, kun verottaja vie siitä ainakin puolet. Aivan totta. 1000 euron kysymys kuuluu näin. Mistä aiheesta Teemu Keskisarja puhui kommenteissaan, joista hän sai paljon lokaa niskaansa? A. Tekoripsistä ja irtokynsistä, B. alkoholista, C. Fortniteista vai D. eduskunnasta? No yleensä Teemulla on kyllä vastauksena tuo alkoholi. Vastaan silti vaihtoehdon A. Tekoripset ja irtokynnet. Ja vastaus on aivan oikein. Jussi, sulla on mennyt tähän asti aivan todella hyvin. Niin minulla meni presidentinvaaleissakin, kunnes Pekka alkoi sitten puhumaan niistä taktisista äänistä. Aivan. Olet nyt tienannut 1000 euroa ja vastannut jo 5 kysymykseen oikein. Onneksi olkoon. No, 5 on minun onnen numeroni. Siksi 5. Siksi PS. Ja mennäänpä sitten 6. kysymyksen pariin. Se kuuluu näin. Kuka on Pekan poikien isä? A. Jouko, B. Jari, C. Antti, D. Pekka itse. Mitä? Eihän Pekalla ole lapsia. Pekkahan on homo. Tässä ei nyt kun taideta tarkoittaa ketään tiettyä Pekkaa, vaan tämä taitaa olla tällainen kompakysymys. Ahaa, nyt ymmärrän. No vastataan sitten D, Pekka. Jussi lukitsee vastauksen D, Pekka. Sulla on Jussi kova kyyti päällä, meinaan vastaus on aivan oikein. Seuraava kysymys on jo 7. kysymys ja se on arvoltaan 3000 euron arvoinen. Keneltä hahmolta saa tarun mukaan 3 toivetta kautta lupausta? A. Lampunhenki, B. Mikki Hiiri, C. Joulupukki eli Julkuppe vai D. Riikka Purra? Niin, keneltä saa 3 toivetta kautta lupausta? Niin, mehän olemme Riikan kanssa kovia antamaan lupauksia ja toiveita ennen vaaleja, mutta emmehän me niitä oikeasti sitten ikinä pidä. Että kyllä se varmaan on jokin noista 3 muusta vaihtoehdosta. Nyt on kyllä sellainen tilanne, että täytyy pyytää apua kaverilta. Niin kuin muuten piti Riikankin pyytää apua multa, mutta se soittikin vahingossa Paavo Väyryselle. Selvisi siinä Riikallekin sitten, että keskusta pettää aina. No käytät siis oljenkorren kilauta kaverille. No ketäs kavereita sulla siellä langan päässä sitten löytyykään? No siellähän on ensimmäisenä kollegani Aleksanteri Stubbi. Sitten siellä löytyy tietenkin Peksi ja sitten kolmantena on Brunein sultaani. Jos nyt kilautetaan vaikka Peksille.
Pekka Haavisto puhelimessa. No, moikka Peksi. Mä olen Haluatko miljonääriksi -ohjelmassa ja tarviin sun apua. Keneltä Taru-hahmolta saa 3 toivetta? A. Lampun henki. B. Mikki Hiiri. No se on se Lampun henki. Okei, kiitti Peksi. Illalla Fortnite-peleille. Juma ja Stuppi jo ootellaankin sua täällä. Luotan Pekkaan ja lukitsen vaihtoehdon A. Lampun henki. Vastaat vaihtoehdon A. Lampun henki. Vastaustiedothan tulivat Pekalta, mutta kannattiko kollegaan luottaa? No kannattihan siihen, sillä vastaus on aivan oikein. No niin, eli sitten olisi jo 5000 euron kysymys. Mitä urheilulajia Alexander Stuppi harrastaa? A. Seiväshyppyä, B. salibändyä, C. jalkapalloa vai D. triatlonia? No, salibändy ja muut kepin heiluttelut taitavat olla enemmän Pekan lajeja. Sitten eikös Olli Reeni pelaa jalkapalloa, jäljelle jää triatlon. Lukitsen siis vastauksen D. triatlon. Uskomatonta, mutta totta. Tämäkin vastaus on aivan oikein. Ja sitten 9. kysymys, joka on arvoltaan jo 7000 euron arvoinen. Kuka oli vuoden 2023 Suomen eduskuntavaalien suurin ääniharava? Eli kuka sai eniten ääniä eduskuntavaaleissa? A. Boris Johnson, B. Paavo Väyrynen, C. Sanna Marin, D. Riikka Purra. Vai että ääniharava? No tuo Boris kieltämättä ainakin näyttää ihan haravalta. Sitten on tapaus Paavo Väyrynen. Hänen ajat taitavat olla jo nähty. Se on varmaan Sanna tai Riikka, mutta vedän kotiin päin ja valitsen Riikan. Jussi katsoo ehkä hieman sinisten lasien läpi ja vastaa vaihtoehdon D, Riikka Purra. Oikeassa olit, ettei vastaus ollut Paavo eikä Boris, mutta oliko oikea vastaus? Sittenkin Sanna Marin. Jussi, sä tienasit just 7000 euroa. Tässähän alkaa jo pääsemään pelin makuun. No niin, mennäänpä sitten 10 000 euron kysymykseen, ja sen taas jos tiedät, niin siis sen saat sitten pitää. Millä lempinimellä Joe Bidenia on kutsuttu hänen kömmähdystensä seurauksena? A. Indiana Joe, B. Jäätelö Joe, C. Joe Mama vai D. Sleepy Joe? No, Paavohan kutsuu Venäjää nukkuvaksi karhuksi. Mutta eikös Bideniä kutsuta vaan nukkuvaksi itsekseen? Vastaan D. Sleepy Joe. Lukitset siis vastauksen Sleepy Joe. Onks tää enää todellista? Jussi, sun vastaus on jälleen täysin oikein. 10 000 euroa tienattu. Jussi, miltä nyt tuntuu? Ihan peruspuhemiehen palkkapäivältä. Ja Jussi, saanko kysyä, että mitä tekisit ensimmäisenä, jos voittaisit 1 000 000 euroa? Onnittelisin itseäni Twitterissä ja ostaisin jääkaapin täyteen kanakeittoa. No sehän kuulostaa oikein mainiolta suunnitelmalta. Mennäänkö nyt seuraavan kysymyksen pariin? No mennään. No, kysymys kuuluu näin. Mikä on Brasilian pääkaupunki? A. São Paulo, B. Brasilia, C. Rio de Janeiro vai D. Pariisi? Voihan saamarin savut. Nyt en tiedä. Sinullahan olisi vielä yksi oljenkorsi käyttämättä. No käytetäänpä se sitten. Jussi käyttää oljenkoren kysy yleisöltä. Nyt jos yleisössä on joku, joka uskoo tietävänsä oikean vastauksen, niin olkaa hyvä ja nouskaa ylös. Nyt näyttää siltä, että yleisössä on 3 viisaan näköistä henkilöä, jotka haluavat auttaa Jussi sinua. Hehän ovatkin jo näköjään sinulle tuttuja, eli Mika Aaltola, Teemu Keskisarja ja Li Andersson. No Teemu, mitä sä veikkasit? Irtokynnet kimaltavat, hieno partavesi tuoksuu. Jes, Teemu, hienosti käytetty puheenvuoro. No entäpä Mika, vanha kuoma, mitä sä vastaisit? No Pohjolan linnoitustyöt sentään, en ole oikein varma. Voihan nyt maahanmuuttokriittisyyden aapinen, Lii. Oot ainoa toivoni. Mikä on Brasilian pääkaupunki? Jussi, mä kerron sulle oikein vastauksen, vaan jos suostut ensin lupaamaan, että lahjoitat 1/2 voittorahoista mongolialaisten kilpikonnien hyväntekeväisyyteen. Kai se on pakko sitten luvata. Mahtavaa heittäytymistä, Jussi. Oikea vastaushan on toi A, São Paulo. Sieltä tuli kaikilta osallistujilta vähän erityyppisiä vastauksia, mutta mitäpä vastaa Jussi Halla-aho? No jaa joo. Ei kai tässä muukkaan auta kuin vastattu tuo A, São Paulo. Lukitsetteko vastauksen? Kyllä lukitsen. Lukitaan vastaus A, São Paulo.
Jussi, nyt kävi ikävä kyllä niin, että vastauksessa on valitettavasti väärin. No voihan kilinkellot. Hitsin vassarit aina vievät kaikki rahat. No Jussi, olisiko sulla vielä jotain sanottavaa tähän loppuun? Tilaa kanava, jos tykkäsit, ja laita peukku videoon, jos haluat nähdä Stuppin istuvan tähän samaan piinapenkkiin.